Moikka moi, Pevo tässä. Linux Mintissä ei ole mukana vielä tiettyjä kodekkeja, mitä tarvitaan, jos haluat toistaa kaikki mahdolliset video- ja äänitiedostot. Osa syy tässä on se, että kodekit eivät ole avointa lähdekoodia, joten niitä ei tuoda käyttöjärjestelmän mukana. Jos kuitenkin haluat pystyä toistamaan kaiken näköisiä video- ja äänitiedostoja, nämä kodekit on helppo asentaa jälkikäteen ja sen katsomme tässä videossa. Multimedia kodekit asennetaan näin. Avaat täältä alhaalta valikko. Poimit täältä sitten ensin ylläpito ja sieltä ohjelmistohallinta. Ohjelmistohallinnassa voimme sitten hakea kodekit. Ne voidaan hakea itse asiassa muutamallakin hakusanalla. Nopein on yksinkertaisesti kirjoittaa tänne ylös hakusana kodek. Hetken päästä saat hakutuloksia. Poimin niistä multimediakodekit, joka pitäisi näkyä täällä alussa. Asenna se sitten. Asentaminen tapahtuu taustalla suhteellisen nopeasti. Tämän jälkeen pystyt käyttämään mitä tahansa mediaa. Huomioi, että ylimääräisiä ohjelmistoja tulee näkyville muutama, jotka pitää asentaa tässä mukana, ja luonnollisesti myös salasana vaaditaan. Näin. Asennus vie myöntämään hetken, ja sen jälkeen pystyt toistamaan multimediaa paremmin. Multimediakodekit eivät tule mukana, johtuen siitä, että osa niistä on suljettua lähdekoodia, eivätkä näin sovi Linux-asennukseen sellaisenaan. Ne ovat kuitenkin näppäriä, mikäli haluat katsoa videoita tai kuunnella musiikkikappaleita laitteistollasi, ja haluat, että kaikki formaatit toimivat. Huomioi, että kodekkien asentaminen ei lähde varsinaisesti toistamaan näitä multimediasovelluksia. Nyt vain kodekit on asennettu, joten multimedia sitten toimii erinäisissä sovelluksissa, missä mediaa on tarkoitus katsoa. Mintistä löydät valmiiksi kaksi sovellusta, millä voit mediaa katsoa. Rytmilaatikko, jolla voit kuunnella musiikkia, ja Celluloid-videotiedostojen katsomiseen. Nämä löydät luonnollisesti avaamalla alhaalta valikon, siirtymällä ääni- ja videokohtaan ja avaamalla täältä ne. Tämän vaikeampaa kuitenkaan ei ole saada erilaista ääni- ja musiikkiformaattia toimimaan Linux Mintissä. Sillä sipuli, kodekit on asennettu ja pystyt kuuntelemaan musiikkia ja katselemaan videoita ilman hätää siitä, että toimiiko tämä kyseinen tiedosto nyt jäyttöjärjestelmässäsi vai ei. Homma ei ole tämän vaikeampi. Jos tästä ei ollut sinulle liikaa vaivaa, niin käy samalla tekemässä toinen vähän vaivallinen juttu, eli seuraamassa kanavaani, sillä nimittäin saat uusia vinkkejä aina suoraan omaan syötteeseesi kaiken näköistä digitaidoista. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, siitä on apua meille molemmille, minulle koska se auttaa kanavaani kasvamaan ja sinulle koska tällä tavalla some tarjoilee sinulle parempia vinkkejä jatkossakin. Me voi kiittää ja kuittaa.